Morjesta vaan sinne kotikatsomoon ja tervetuloa tähän ohjelmaan, jonka nimi on Videosäkki. Minä olen Ville ja minä käsittelen videosäkkejä ja hypistelen niitä ja availen ja kaikkea tämmöstä. Tyhjentelen siis videosäkkejä, kyllä. Ja ehkä tää ohjelman nimi oli vähän huonosti valittu, koska toistaiseksi mä oon hanskaillut tässä vaan videolaatikoita. Ja tässäkin jaksossa on tämmönen yllätyslaatikko, mutta eiköhän me tästä säkkeihinkin vielä päästä. En mä edes tiedä, mitä se tarkoittaa, mutta kyllä se varmaan vielä selviää. Tämähän on vasta kolmas jakso, joten eihän tää ole vielä sellainen edes muovautunut, hakee koko ajan vähän muotoonsa. Ja kehitys on aina hyväksi, eikö vaan? Mun piti tässä jaksossa tehdä jotain ihan muuta, mutta sitten niin kuin mä vähän lupailin edellisessä jaksossa vähän sitä, että niin kuin Mika tuolta Tervolasta vähän uhkaili, että se lähettää mulle yllätyslaatikon, oh shit, holy fucking shit. Ja mä ajattelin, että no se laittoi maanantaina viesti, että mä pistin sen laatikon tänään postiin. Ja sit mä olin sieltä, no joo, okei, okay, mä avaan sen sitten. Ja se tulee varmaan seuraavalla viikolla vasta, koska niin kun mä en millään uskonut, että se olisi tullut jo tiistaina. Koska keskiviikko on yleensä tää mun nauhoittelupäivä, koska mä näitä jaksoja nauhoittelen keskiviikko tai torstai. Mutta ehtihän se laatikko tänne sitten. Ja no niin, tässä jaksossa videosäkki-ohjelmaa. Tervola iskee takaisin. Tervolasta on saapunut mammuttimainen megapaketti. Jumman suikeli sentään. Onneksi on käynyt perkele salilla, että mä en jaksa edes nostaa perkele. Tämmönen hieno vitummoinen loota on saapunut, saatana. Että niin kun, että tää pitää nyt avata ja sitten unboxata, mitähän kaikkee. Ui, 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 perhana, perkele kamaa täällä on sisällä. Ai saakeli, aletaanpas hommia. Mä vähän lupasin tossa, koska mä oon unohtanut, että niin, onhan siellä kotikatsomissa on perheen pienempiäkin, niin mä oon vähän liikaa ehkä tuossa kiroillut, niin mä yritän nyt vähän tarpeetonta kiroilua rajoittaa, vaikka mä nyt kiroilin jo tähän mennessäkin aika tarpeettomasti, mutta katsotaan, miten ukolta se onnistuu. Ja se voi olla paha rasti, kun mä alan nyt tämmöstä megamonster-pakettia unboxaamaan. Mistähän helkkarista mä aloitan? No, aloitetaan täältä. Niin, pistetään tää toinen kamera päälle, niin te näette, että mistä oikein on kyse. Oi, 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 oi. No niin, täältä lähtee sieltä. Ensimmäistä vittuu, ei kun siis vitsi. Oi, keskeltä vielä. No niin, nyt on paketti avattu ja nyt alkaa armoton unboxaaminen. Aloitetaan täältä sitten. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Sieltä heti ensimmäisenä tuli tää meidän klassikkokasetti Paholaislentäjät. Eli tää oli mun ja Mikan tämmönen vähän niinku lentävä vitsi, että Paholaislentäjät, siis mulla ei ole mitään tietoa, onks tää hyvä vai huono elokuva. Tää ei voi olla periaatteessa huono elokuva, koska se on directed by John Milius. Mutta Mikalla oli vissiin 5 tai 6 kappaletta Paholaislentäjää, mullakin on vissiin kellarissa 1 tai 2 ja hyllyssä 1. Niin sieltä, oi oi oi, nyt tulee Paholaislentäjät, tää on pakosti oltava helvetin harvinainen. No, kiitos tosi paljon Mika, että sain nyt taas yhden Paholaislentäjät lisää. Mutta kyllä mun täytyy oikeesti joskus katsoa, meinaan John Milius, se on mies minun makuuni kyllä. Moniko siellä kotikatsomassa on oikeesti katsonut Paholaislentäjä elokuva, jos se on joku semmonen. Tää on muuten DVD-lläkin Suomessa, mutta niinku joo. Tämä on joku Vietnamin sodan joku hävittäjälentäjä elokuva, että niin kuin, onko siellä ketään, joka sen on kattonut? Että pistäkää ihmeessä kommenttia, mä haluan tietää, onko tää semmonen elokuva, mikä ehkä kannattaa katsoa? No niin, mennään eteenpäin. Oi, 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 oi! Lisää Paholaislentäjä! Mä jotenkin arvasin, että Mika pistää sinne niin kuin, varmaan, mä oletan, että näitä on vielä enemmänkin näitä Paholaislentäjä sinne, mutta todellakin niin kuin, ilmoittakaa sitten ihmeessä, niin kuin, hyvät katsojat, että onks tää niin kuin, ihan sika hyvä. Koska niin kuin, näyttää siltä, että näitä on jaossa kyllä. Mutta hei, mitä helvettiä, tää ei ole Paholaislentäjä, tää on Kurittomat, tää on joku tämmönen joku jenkkifutiselokuva. Jaha, tässä on Coach of the Year. Siinä on toi ilmeisesti Kulageron tässä. Ei oo. Näytti ihan Kulagerilta, mutta ei se ilmeisesti oo. Mutta varmasti ne ihmiset, jotka tuntee meikäläisen, tuntee
hyvin, kuinka paljon mä rakastan kaikennäköisiä urheilulajeja, siis niin kuin penkkiurheilua. Niin kuin, siis mulla ei mitään vastaa itse pelejä, mutta niin kuin, mä en niin kuin katso missään muodossa mitään tota noinen urheilua televisiosta. En vittu moottoriurheilua, en satanan vitun jääkiekkoa tai vitun jalkapalloa, nämä kaikki satana on yhtä samaa vitun paska. Enkä varsinkaan Formula 1, niin kuin mä vihaan sitä paska. Mutta niin kuin, ja jenkkifutis voidaan lisää sinne, mutta niin kuin se ei Suomessa ole mikään ongelma, koska meillä ei tätä juurikaan pelata. Ai niin joo, mun ei pitänyt kiroilla niin paljon, mutta niin kuin, meni vaan hermo. Mutta hei joo, kiitos Mika kurittamista, tää on helvetin hyvä. Sex and the Married Detective. Okei, okay. Jotenkin toi nimi ontuu aika paljon. Sex and the Married Detective. No okei, okay, joo, Peter Falk S. Columbo, eli tää on Columbo. Näitä mulla on näitä Columbo-kasetteja on Esseltä video aika montakin julkaissut, ja niin kuin tää on yksi näistä. Kai tässä olisi hieno kokoelma sitten, jos olisi nämä kaikki Esselten tota noin, niin, keltakantiset Columbo-kasetit, mutta niin kuin, täytyy kyllä sanoa, että vähän niin kuin tämä penkkiurheilu, niin Columbo, tämä tämmöinen dekkari, tällainen konseptina on just semmoinen, niin kuin, se ei vaan ole ikinä kiinnostanut mua niin kauheasti. Niin kuin, siis mä haluan nähdä monstereita, mä haluan nähdä avaruusjuttuja, mä haluan nähdä actionia, mä haluan ninjoja nähdä, zombeja. Mä en halua nähdä jotain etsivää, niin kuin etsimässä jotain ja puhumassa paskaa. Tahritut timantit. No tässä on sen tää Burt Reynolds as BL Striker. Vittu, olikos tää BL Striker on tää tämmönen Burt Reynoldsin tämmönen etsivä hahmo? Onks tääkin joku televisiosarja? Todennäköisesti. Tää on Dirty Diamonds varmaan TV-elokuva taas ja Burt Reynolds on aina hyvä kyllä. Mutta tota noin, niin en ole nähnyt tätä yhtäkään BL Strikeri. Tää on muuten produced by Burt Reynolds. Joo, ja Tom Sellekin on ottu tuottamassa. Tässä on niin kuin todellakin niin kuin takuuvahvaa TV-tuotantoa näyttää sitten olevan tämä tahritut timantti. Mutta tota, joo. En tiedä. Mä isonsin vähän tota ruutua, niin tota unboxer kasetit näkyy. Ette te mua halua katsella, te haluatte varmaan katsella kasetteja. Legal Eagles. Mä just tän niin kuin näin jossain. Mulla oli tää. Tätä löytyy kellarista varmaan pari kappaletta. Niin kuin, nyt tätä löytyy taas yksi lisää. Että niin kuin tosi paljon kiitoksia. Mika on hienosti niin kuin saanut dumpattua tänne niin kuin näitä Esseltä videon katalogin näitä yleisempiä kasetteja kyllä. Että niin kuin. Tää on Robert Redford ja siis mä en muista, olis mä ikinä kattonut tätä. Vuodelta 1986 periaatteessa mun olisi pitänyt nähdä, koska tää on Ivan Reitmanin ohjaama Ghostbusters haamujengin tota noin niin ohjaaja, mutta tota noin niin, siis voi olla, että on nähnyt, mutta voi olla, että en ole nähnyt. Niin ja tässä on Daryl Hannahkin sitten, ja kukas toi Debra Winger on, en mä tiedä, mutta niinku joo. Ei nyt ole välttämättä niinku meikäläistä niinku älyttömästi puhuttelevaa elokuvaa. Kyllä vielä osunut silmään, mutta niinku unboxaussessio on vasta nuori. Broadwayn verikoirat, ui, Matt Dillon, Jennifer Grey, Julia Hagerty, Rutger Hauer, ui saatana, Rutku perkele. Ai niin, mä en saanut kiroilla, niin, tai en viittinyt, no vittu, ihan sama. Tää on Rutger Hauer, tää on joku tämmönen teatterimaailmaa sijoittuva film. Onko tässä muuten Michael Wincott näyttäisi olevan vähän? Niin tässä on kyllä hieno näyttelijä tämä Michael Wincott. Mua vähän harmittaa, kun se on vähän niin kuin kadonnut tota noin niin, näyttelyhommista. Ja tietysti on hyvä toi, tota noin niin, toi, sano nyt toi. No, toi äijä. No, mä en nyt saa sitä tässä niin kuin livenä päähän, mutta niin kuin, tää on elokuva, mutta mulla ei kyllä todellakaan oo. Ja että niin kuin, en tiedä mistä on kyse. Onkohan tää mistään kotoisin? Produced and directed by Howard Bruckner. Who dare be? I don't know who dare be. Be there who dare be? Oho. Sitten meillä on vähän tämmöstä aikuisempaa makuun vähän viihdettä. Titillation ensi ilta.
Titin Lation, sähäkkä seksisatu suurimpien ja kauneimpien rintojen etsimisestä. Vanha irstailija miljardööri tietää viimeisen hetkensä lähestyvän. Hän on teettänyt kullosta ihanne rintoihin muotoillut rintaliivit ja päättää tehdä niihin sopivasta tytöstä perijänsä. Miljardöörin palkkaa etsivät Edwardin ja Simpsonin etsimään maltakunnan täydellisimmät tissit käsiinsä. No niin, tästä voitte päätellä sitten vähän, että minkälainen elokuva tässä on kyseessä. Tämä on näköjään Softmarket KAY Hevosen selkä 07170 pornainen. Oi oi, tää on niinku pornaisista oleva pornokasetti. Niinku sehän kyllä sattuki. Mutta joo, kiitos Mika. Tämmöstä Titillation filmiä ei mulla ollutkaan kyllä. Ja tää on kyllä varmasti ihan mahtavaa kama. Kyllä, kiitos. Ja K16 tarra takaa sen, että niin kuin tässä ei nähdä mitään kovin epäsiveellistä sitten, että siellä niin kuin turha sadetakki yleisön siellä katsomassa niin kuin kauheasti innostua tosta kasetista. Mitäs sitten meillä on? Meillä on ei vieläkään ei tullut sitä niin kuin ui huudahdusta vielä. Jälleen kerran varmasti jatketaan TV-elokuvien parissa. Robert Urich, Timothy Dalton, Stefania Powers ja Ian Richardson, Mistral's Daughter, ja taiteilijan tytär. Oho, beta-kasetti, nonni, Transworld Video. Mutta joo, siis joo, tosiaan ei varmasti mikään niinku kauhean haluttu Transworldi tää kyllä oo, että niinku, ei nyt välttämättä, en voi luvata, että tämä jää hyllyyn kyllä, sori vaan, mutta joo, kiitos, en oo muuten en ole aikaisemmin nähnyt tuommoista kasettia kyllä. Ja tässä oli näköjään samaa sitten, samaa sarjaa oli tämä Mistral's Daughter, taiteilijan tytär kakkonen. Että niin kun, joo, tämä on, no Stacy Keats on hyvä näyttely. Kenestä tämä kertoo? Kenestä taiteilija? Mun on ihan pakko tarkastaa, että kenestä taiteilijasta tämä kertoo. Mäkki Mistralin nuoruuden lumoava rakastaja, Pariisin suosikki 20-luvulla. Joo. Kiinnostaa kun kilo perunoita. Vittu, tää on kolmas osa Mistral's Daughteria, että niinku tässä on kyllä jo unelmien potti kyllä jollekin Mistral's Daughter -fanille kyllä, että niinku onkos vielä neljäs osa, katsotaan sitä. Ei ollut enää neljättä osua. Vaan tässä oli Jude Nelson elokuvassa Blue City, laiton kaupunki. No niin, nyt on sentään kyseessä on elokuva, eikä mikään TV-sari. Ilmeisesti oletan näin. Breakfast Club ja Treffit Elmossa -leffojen kuumat tähdet nyt hyytävässä jännäriuutuudessa. No niin. Billy päättää yksin etsiä murhaajan käsinsä. Panos on korkein mahdollinen. Hänen oma elämänsä. No niin, tää en muista oliks mulla tää, mutta niinku vaikka mulla ei olisi, niin en jäi niinku tiedätkö itkemään ja niin vetämään ranteita auki, mutta hyvä että niinku nyt mulla ainakin on tää, niin että niinku mun ei tarvi niinku vetää ranteita auki eikä itkeä kyllä, mutta joo, kiitos tästä Esseltä. Tää on ollut aika Esseltä painotteinen, että mikähän siinä muuten on, että niinku ollaan Mikan kanssa puhuttukin että niinku että siinä, että jos haluaa kerätä Esseltejä, niin tässä on aika paljon kerättävää, siis keltakantisia Esseltejä. Meidän näitä on julkaistu. Mä veikkaisin, että sinikantisten Showtimein ohella kyllä niin kuin nämä keltakantiset Esseltet on niin kuin usein yleisin nauhatyyppi tai kansityyppi, mitä Suomessa kyllä julkaistiin. Ja näitä on meinaan vitusti. Code KGB, tää mulla löytyykin jo, Jan Scholtz, joo, tää oli joku kylmän sodan filmi, ja mä muistaakseni jossain Unboxerin aikaisemmassa on käynyt tän jo läpi. Järkyttävä thrilleri taistelusta pelättyä venäläistä tiedustelupalvelua vastaan. Jack Kavanaugh on USA:n presidentin valittu mies. Hän on kova diplomaatti, joka jatkuvasti liikkuu maailman levottomuuksien keskellä. Aikaa on vähän ja painostettua Kavanaugh ei käytä mitään muuta ratkaisua kuin ryhtyä yksin taistelun vieraita agentteja vastaan. The Emissary. Joo. Ja lienee sanomattakin selvää, että mä en ole kyllä katsonut tätä elokuvaa. Et siinä mielessä osuit oikeeseen, Mika, että lähetit mulle tämmösiä, paljon tämmösiä, mitä mä en ole nähnyt kyllä. Tää on vallan mukava. Yli sietorajan, Korpin perse. Tääkin on jotenkin tuttu kasetti. Directed by Peter Markle. Tää on joku ilmeisesti natsihomma.
Joo, liittoutuneet valmistelevat tekemään ratkaisevan hyökkäyksen natsi-Saksaa vastaan. Suunnitelmat ovat kuitenkin vaarassa, kun vihollisen kidnappaa huippu-upseeri Jefferson Pilke. Kidutuksen jälkeen Pike herää sotilassairaansa kauhuksen, hän saa tietää, että sota on ohi, ja hän itse kärsii pahasta muistinmenetyksestä. Mutta kun vastaava lääkäri kyselee häntä liittoutuneen tungitussuunnitelmia, ymmärtää Pike, että kaikki ei ole kohdalla. Ihan mielenkiintoinen juoni kyllä, että ne yrittää huijata ilmeisesti tätä Pikea, että niin kuin sota on ohi, että kaikki on. Itse asiassa tulee mieleen yksi, se yksi Twilight Zonein jakso, missä Robert Patrick esitti jotain äijää, ketä oli avaruustaistelija, ja sitten ne aliensit sai sen vangiksi, ja sitten ne, niin kuin, niillä oli se semmoinen naisvanki, mikä oli oikeastikin, se oli vaan joku niin kuin, tiedätkö, double gangeri, että se yritti kysellä, ja se Robert Patrick meni paljastamaan ne hyökkäyssuunnitelma, ja ihmiset hävisi, se oli hyvä jakso. Mutta elämän ja kuoleman rajamailla, Resurrection, directed by Daniel Petrier, on Universal Picture, Ellen Burstyn. Ellen Burstyn on hyvä näyttelijä, se on muun muassa ollut esimerkiksi Manaajassa ja tuossa Unelmien sielunmessassa. Kiehtova tarina naisesta, jolla on outoja voimia. Hän pystyy parantamaan kaikki sairaudet. Edna, jota Ellen Burstyn loistavasti näyttelee, lahjoittaa miehelleen syntymäpäivän lahjaksi urheiluauton. Koeilu päättyy kuitenkin ikävästi. Ednan aviomies saa surmansa ja Edna itse joutuu elämän ja kuoleman väliseen tuntemattomaan rajamaastoon. Hän selviytyy kuitenkin hengissä, mutta on saanut uuden voiman, joka voi järkyttää tiedemiehiä. Jotkut pitävät Ednaa uutena Kristuksena, mutta uskonnollisten fanatiikon mielestä hän on uhka ihmisille. Ihan semisti kiinnostava takakansiteksti, joo. Ehkä ton voisi jopa katsoakin jossain vaiheessa, mutta en oo itse filmistä kyllä kuulu ikinä mitään. Oi, no niin, nyt päästään asiaan. Nyt tuli ensimmäinen, oi. Eli Piilopirtti, eli kotimainen elokuva. En oo ikinä nähnyt. Tässä on Leo Lastumäki ja sitten toi... No, joku Seppo Huunonen on ohjannut. Eikös tässä ollut toi... Ei tässä ole tota Heikki Kinnusta. Eikö mä sekoitin siihen satanaan... Anteeksi, siihen tohon... Mikä tää nyt on? Lampaansyöjiä. Mutta anyways, kotimainen komedia 80-luvulta ja R-video julkossa. Ja tästä tekee erityisen hienon tää, että tässä on tää tämmönen... No, miksikä tässä sanotaan? Tämmönen koppa, mikä on tosi uniikki näille R-videot. Tässä on, missä on tämmönen klipsu, että se voi kiinnitys tämmönen lukko. Lukolla varustettu R-videokoppa. Ja siinä on, tää ei olekaan näköjään beta, vaan tää on ihan aito tota noin, niin VHS. Kiitos tosi paljon. Tää vaikka tää olisi kuinka paska leffo, niin tää kyllä pysyy hyllyssä. Mä en tiedä yhtään, mitä tässä tapahtuu, mutta luetaan hetki. Piilopirtti on suomalaista farssia parhaimmillaan. Koko tarina alkaa vedonlyönnistä. Kaksi kaveria, Vilho ja Matti, ovat päättäneet tehdä parannuksen suomalaisen miehen 7 kuoleman synnistä ja lähtevät viettävän puhdasta elämää Piilopirtissä, kaukana kiusauksista. Viina, tupakka, yleensyönti, kortinlyönti, kiroilu, TV-penkki, urheilu ja naiset, erityisen kevytmielinen, itsekkäässä tarkoituksessa suorittu lähestyminen vastakkaista sukupuolia olevia henkilöitä kohtaan. Siinä Vilhoina Maton kieltotaulu. Noni, kuulostaa jossain määrin hauskalta kyllä, joo. Joo, mutta hei, siis ei ole todellakaan mikään yleinen kasetti, en mä väitä, että mikään maailman arvokkain, mutta tota no, niin varmasti voisi olla useamman kympin kasetti kyllä, että niinku tää on aivan mahtavaa. Sitten hei, tässä oli topparin jotain DVDitä. Oho, Dances with Wolves, näyttää erittäin Bengalin tiikeri. Oi, hei, tiedättekö mitä, siis kun tulee 1500 katsojaa, niin mulla on eräs spesiaali jakso, missä Bengalin tiikeri on tietyssä roolissa. Ja mulla on jo yksi Bengalin tiikeri täällä himassa. Mä vartavasten sitä hommasin, mutta näköjään mun ei olisi tarvinnut, koska sain Mikalta onneksi Bengalin tiikerin. Ja mikä tästä tekee erikoisen tästä Bengalin tiikeristä on se, että... No eipä kerrota lisää. Palataan sitten tässä 1500 tilaajan spesiaalissa, että muistakaapa tilata kanava, jos ei se ole jo tilattu, niin... Päästään nopeammin tähän 1500. Muistaakseni tänään, kun mä katsoin, oli 1491, että ei se kauhean kaukana.
Pasila, en ole muuten ikinä katsonut yhtäkään jaksoa, ei kiinnosta yhtään. Suomalainen animaatio ei kiinnosta niinku yhtään. Niinku, se varmaan on tosi hyvä, mutta ei meikäläisen kuppiteitä kyllä varmasti. Niin, ja tästä mun piti sanoa, että näyttää todella alkuperäiseltä tämä, että niinku, tämä on varmasti jonkin sortin bootlegi kyllä tämä DVD. Tämä on niin kopion näköinen kyllä, että en tiedä siitä sitten, että mistä tämmöinen lie tullut, mutta niin kuin, nämä oli selvästi nämä oli tuolla kyljessä niin kuin toppareina, että niin kuin, ei varsinaisesti olettaisi näin, että ei niin kuin osa tätä mahtavaa pakettia. Jatketaan tutkimuksia. Esseltä video, kuinka ollakaan, syytetty, Jodie Foster, mä oon varmaan joskus kattonut, Music by Brad Fiedel, Kelly McKillis, Jodie Foster, ohjaus Jonathan Kaplan, joo, tää on The Accused, oon varmaan joskus nähnyt, mutta en muista tässä mitään, nää just näitä tämmösiä draamoja, että tuskin kukaan keräilee näitä, varsinkaan VHS:nä, että, niin kun, että mikä on näitä dumpannut sitten tähän mun laatikkoon. No, onko nyt kivaa, kun mä käyn näitä läpi sitten, että mulla ei oikeastaan ole mitään sen kummempaa sanottavaa tommosestakaan filmistä. Siis varmaan ihan hyvä se oli, mutta niin kuin, ei välttämättä niin kuin meikäläisen leffoja. Hautajaiset Berliinissä, Funeral in Berlin, Guy Hamiltonin ohjelma, eli monet muistaa sen tota noin niin Bondi ohjelma. Oliko se Bondia ohjelma? En mä muista. Niin se kun mä sen toisen Bondi. Mutta joo, vuodelta 67, tässähän selvästi Michael Caine on vähän nuorempana kyllä. Joo, näitä mä tykkään kyllä kerätä, näitä tämmösiä vähän vanhempia jännärifilmejä, siis niin kuin ei puhuta edes 70-luvusta, vaan 60-luvusta, että, niin kuin, että näitä on jonkun verran julkaistu kyllä Suomessa sitten näitä, ja tässä tätä tämmöstä ei kyllä mulla ollutkaan, en ole nähnyt itse leffaa, mutta ihan varmasti se voi olla kyllä katsomisen arvoinen kyllä. Joo. Onko tämä joku tämmöinen, tämä on ilmeisesti joku tämmöinen kylmän sodan. Ja tässä on Michael Caine näyttelee sitä niin sanottua agenttia Harry Palmeria, että niin kuin sekin tekee, että kiehtovaa. Sitten sanattomia tunteita, mielekästä intohimia, mutta täysin turha murha. Rosanna Arquette, by the way, mikä näytteli Pulp Fictionissa. Dennis Quaid, by the way, mies, joka näytteli Dreamscapeissa. Se on sen varmasti tunnettu leffa, no se oli eka mikä tuli mieleen. Joo, mutta joo, näköjään draama-elokuva, K-16, Johnny Belinda. Tää ei sano mulle yhtään mitään. Tunteellinen elokuva lämmöstä, ystävyydestä ja väkivallasta pääasiassa Rosanne Arquette, joo. Kuten varmaan huomasit Tesseltä video, varmaan sanoinkin, mutta niinku MGM, UA. Joo, varmaan on hyvä, hyvä filmi. Sissi! Tää mulla on. Tää on Arctic Video. Ihastuttava koko perheen värielokuva. Mistähän mä tän sain? Ostiks mä peräti? En mä. Ei vittu, onks mulla tätä? En mä. Enkä mä tämmöstä olis ostanut. Siis tää on joku satana 50-luvun. Joku siis niinku joku ihan kauhea filmi, mikä ei todellakaan oo meikäläisen ala. Arctic Video. Se on kyllä niinku ihan, mä tykkään siitä. Mikäs tässä on ihmeellinen tämmönen tarra? Markkinointi Rent Trailer Ky Hyvinkää. Joo. Mutta joo, Arctic Video on semmoinen kummallinen julkaisu, tosi pieni julkaisu, ja niillä ei kauhean monta julkaisua. Ne on kaikki tämmöisiä eurooppalaisia filmejä, mitkä on vähemmän tunnettuja. Ja esimerkiksi Dario Argenton Bird with Crystal Plumage ja sitten Cat o' Nine Tails, ne on julkaissu Suomessa. Ja tietysti Grande Silenzio, mikä on niin kuin ehkä nyt paras julkaisu, mutta niin kuin anyways, tämä sissi on varmaan jotain saman kaliberia, mutta koko perheen elokuva kansista voitte päätellä, niin en tule ikinä katsomaan tätä elokuvaa. Mulla on jotenkin semmoinen tunne, että mulla oli toi, mutta mä en millään muista ulkoa, että oliko vai ei. Pahat pojas, bad boys, what you gonna do, Rick Rosenthalin ohjaama. Onks tää nyt sitten se TV-sä Nasty Boys? En mä tiedä Nasty Boysista. Ei kun tää oli se TV-sarja, joo. Mutta hetkinen, Rick Rosenthal on ohjannut myös sen Sean Pennin Bad Boys-elokuva, joka Suomessa oli kans nimellä Pahat pojat. Eli tää sama ohjaaja on ohjannut kaksi leffaa, mikä Suomessa on ollut samanlaisen nimellä. Okei, no siis yhteensattomia voi olla, mutta joo. Tää on ilmeisesti TV-sarja, TV-elokuva Las Vegasin jostain SWAT-joukosta ja tällä. Ja, joo.
On hyvä. En muista, että mä olisin ikinä edes televisiosta nähnyt tuommoista ohjelmaa. En muista. Voiman näyttö. Tää mulla löytyy. Mä oon tän unboxannut. Tässä on Amy Irving, Andy Garcia, Lou Diamond Phillips, Robert Duvall. Varmaan ihan hyvä filmi, mutta niin kun, ei niin kun periaatteessa tämän ohjelman puitteissa käsiteltävä filmi, eikä minun kuppini teetä kyllä. Joten tää voidaan kyllä ohittaa kyllä niin kun olankohautuksella tääkin filmi. Unboxer-mies alkaa masentumaan tässä pikkuhiljaa, mutta kyllä tässä vielä on. Viimeinen voittelu. Tom Berenger. No okei, Tom Berenger on hyvä näyttelijä. Daphne Zuniga, mikä muuten näytteli Melrose Placeissa ja tuossa tämä teinislasseri, tämä missä on toi. No siellä ostoskeskus. Initiation, joo. Se muuten on Nordic Videolla leikkaamaton teinislasseri, että niin kun, jos teillä ei ole sitä, niin onnea matkaan. Se on nykyään aika harvinainen kyllä. Mutta joo, Initiation, se siitä, nyt puhutaan Last Ritesista ja tästä mä en kyllä tiedä miten. Paitsi sen, mitä mä just tässä teille luin. Ja sen tietysti, että tää on tämmönen tusina MGM UA Home-video, Esseltä video, julkaisu, joo. Hieno. Hyvin menee. Vähän vielä. Nightside. Noni, nyt ainakin, okei, okay. No tässä voidaan niinku selvästi nähdä, että niinku kyseessä on Sick-video, Esseltä-video, mutta niin tämä on heti niin kuin paljon kiinnostavampi tämä kansi. Eli tässä on joku mies, joka tulee ulos ambulanssista ja siellä on tuommoinen paketoitu mies, sillä on iso konepistooli mukana ja tällä. Tämä on ilmeisesti joku thrilleri-komedia. Nightside. Onko se Doug McClure? Onko se niin kuin Simpsonista? Eikö se ollut kuin Doug McClure oli se? Mutta ei se varmaan se sama. No, Glenn A. Larson on Battlestar Galactican luoja muuten, joo. No, riemastuttava poliisiparodia, jonka pääosissa on Doug McClure. Hän on sangen kekseliäs poliisimies, joka joutuu aina pedättyyn yövuoroon. Toisinaan hän joutuu etsimään varastettuja ambulansseja ja ruumisarkkuja. Toisinaan hän törmää törkeisiin ryöstöihin tai ryhkeisiin vedon väritteihin. No niin. Olisikohan tääkin joku TV-elokuva? Se saattaisi hyvin olla. Ainakin toi Glenn A. Larsen viittaisi siihen. Kauhun kuja. Hei, jes, kehitystä. Nyt ei ole enää Esseltä videossa, vaan nyt päästiin näköjään beta-kasetteihin. Eli Picture Time Video, kauhun kuja. Muistaakseni mulla on tää. Ei välttämättä Picture Time videona, mutta niin kun, ei sen väliä minä tää on, koska niin kun, ei tää nyt ole varmasti yhtään minkään arvoinen kenenkään kysymä kasetti kyllä tämä. Että todistuskappale A. Kauhunkuja Donald Sutherland, Donald Pleasant, David Hemmings. No, tää voi olla ihan katsottava filmi, mutta niin kuin, mitäs tästä nyt? En mä nyt osaa sanoa tästä sen enempää kyllä, että niin kuin, onko tässä nyt sitten mitään, mutta niin kuin, joo, mennään eteenpäin. Mä oon aivan varma, että mä oon käynyt toi jossain aikaisemmassa jaksossa jo läpi. Olisiko SLT sitten? Olishan se. North Dallas 40. Onko jenkkifutis? Oi, vittu jenkkifutista. Niin kuin. Tässä on Nick Nolte pelaamassa vähän jenkkifutista. Ai saatan, Dallas 40. North Dallas 40. Oi, se on kyllä mun suosikkijoukkue. North Dallas 40 on kyllä niin kuin, ihan varmasti. North Philip Elliott on amerikkalaisen jalkapallojoukkueen North Dallasin ammattilaispelaaja, joka on viime aikana saanut joo, okei, hauskaa, hyvää matskua. Mä luulin jo, että kyseessä oli Esseltä video, mutta ei ollutkaan, tää oli vaan Esseltä videon koteloissa tämä. Tää on maanalainen armeija, tää onkin sitten Unitet-filmin julkaisu. L'armée des hombres, Lino Ventura, Simone Signore, Jean-Pierre Melville, eli ranskalaista sotaelokuvaa, United Filming Burning kansilla. Joo, mä sanon näitä Burning kansiksi, näitä missä on tää tämmönen systeemi tässä. Mutta joo, tätä mun mielestä mulla ei ollut, ja hei, mikäs tässä, niin kun tää vaikuttaa, mun mielestä United Filmin Burning Kannet on ihan hauska sarja kyllä hyllyssä, eikä niitä kauhean multa edes oo, että niin kun, juu, tää tuli tarpeeseen, kiitti, niin kun, jes. Sitten on vielä muutama. Super Hulttio, eli tää on toi The Jerk.
Mutta hei, tää on Esseltä video ja jes, tää on valkokantista. Tää on heti kiinnostavampi sarja kuin toi kulta, keltakantinen. Super Hultio. Tää on Steve Martinin komedia. En oo varma, onks mä ikinä nähnyt tätä. Voi olla, on, voi olla, että en, mutta ne sekoittuu vähän niinku mun päässä, vähän niinku sitten yhdeksi puuras kyllä. Steve Martin ei välttämättä mun mielestä. Se on tehnyt vitusti leffoja, mutta niinku mun mielestä se ei nyt ei mikään niistä ole niinku sellainen niinku ylitse muiden kyllä, mutta niinku ihan ok, tosi jees. Mutta joo, niin kuin sanoin, Esseltä videon nämä valkokantiset, ne voi olla vähän tota kysytympää kamaa. Ja ei itse asiassa, en mä ole kyllä superhulttio, ei sitä nyt niin kauheasti varmaan liiku tässä myynnissä, mutta niin kuin, ei se nyt sitä tarkoita, että mikään älyttömän haluttu tai harvinainen olisi, mutta anyway. Hi Jack, David Jensen, Keenan Vyn, kaikki tavoittelut huippusalaista lastia. Oi joi, no niin, tässähän on heti asennetta. Hi Jack, aja henkesi edestä. No niin, VTC video. Nämä on näitä varmaan näitä Nordic video re-release ja Akfa kasetti sieltähän se tuomion merkki löytyy. Akfa Made in Germany kyllä. Niin joo, mutta joo, VCM VTC Nordic video re-release. Ykkösluokan rekkakuski Jake David Janssen ja hänen yhtiökumppaninsa Donny Keenan myyn ovat joutuneet pahaan alamäkeen. Jaken ajokortti on pantu vuodeksi hyllylle. Donin terveys hurjuu ja maksamattojen laskujen pino vain kasvaa. Juuri silloin ilmantuu Kleiner-niminen mies tarjoamaan Jakelle ja hänen ajokorttinsa palauttamista ja muhkeata dollarinippua hallituksen salaisen lastin kuljettamista ennätysajassa Los Angelesista Houstoniin. Jakelle ja Donille ei tietenkään kerrota, että he joutuvat matkansa aikana vihollisvaltion agenttien takaa-ajamiksi ja että heidän mahdolliset selvitä hengissä tästä keikasta ovat todella vähäistä. No niin, siinä oli ihan asiallinen, hyvin tyypillinen kasarifilmin, rekkafilmin juonikuvaus. Sitten meillä on Star Video, The Florida Connection. Malauta kun olisi kova, jos olisi Miami Connection julkaista Suomessa kyllä, mutta niin kuin, itse asiassa Miami Connection löytyy elokuvatarkastamon kielletyt filmit listalla, että sitä on ilmeisesti yritetty tarjota, mutta jostain syystä sitten, tai siis siitä syystä, että elokuvatarkaston mies se on ollut varmaan liian raaka, niin sitä ei ole sitten julkaistu Suomessa, mutta niin kuin, Florida Connection, sitä mä en tiedä, se on aika lähellä Miami Connection, mutta joo, tää on sitten vaan Florida. Mä veikkaan, että tää ei ole ihan niin hyvä kuin Miami Connection. Olikos tää VHS? Kyllä tää oli VHS, kova keikka Floridassa. Floridan hengenvaarasta rämiköt tarvitsevat salakuljettajille oivallisen kätköpaikan. Poliisit saavat vihiä asiasta ja syntyy rajutaistelu luonnonvoimia ja tappajien vastaan panoksena vain oma henki. Nonni. Star Video on ihan jees kyllä, että tätä ei mulla ollut aikaisemmin, joten toi todennäköisesti tulee pysyyn hyllyssä ainakin jonkun aikaa. Klondike Fever, Intervision. No niin, tää on vähän erikoisempaa. Nää on näitä tämmösiä kummallisia... Aha. No niin, tässä on Betamax kyseessä. Nää on tämmösiä kummallisen kokoisia kansia, niin kuin pienikoppasia, mutta niin kuin... Eikö nää vähän vielä pienempiä kuin ne oikeesti on? Ne pienet kotelot, mutta niin kuin, joo, tää on selvästi isossa kopassa tämä, ja Intervision on kaas tämmönen vähän kryptisempi julkaisija, että niillä on jonkun verran julkaisija, mikään niistä ei ole kovin kiinnostava, eikä todellakaan Klondike Feverikään, mutta näitähän julkaistiin sitten niin kuin ihan, se on englanninkielinen takateksti, että niin kuin, ei ole suomeksi tekstitys kyllä on, mutta niin kuin kansia ei ole kerätty niin kuin kääntää sitten jostain syystä, ja Intervisionhan on englantilainen julkaisi, että Intervisionin UKS-kasetteja mulla on joku sen tossa kyllä, niin kuin on tuolla hyllyssä. Esimerkiksi Vigilanteen ja semmoista. Sitten vielä. Ui, no niin! No niin, onkos tää? Tää voisi olla oikeastaan semmonen supersäkki meikäläisen. Ui, valkoinen tuli Robert The Exterminator Gintti. Tää on ollut mulla pitkään mulla hakusessa, valkoinen tuli. Eli Nordic Video AB:n julkaisu tästä elokuvasta White Fire. Tämähän on ihan mahtava roskaleffa kyllä. Ja tää on tosiaan... Mulla löytyy toi Mistar-videon julkaisija, se on leikattu ja kellarista löytyy UKX-versio ja sekin on leikattu, mutta leikkaamaton jenkkiläinen DVD löytyy kyllä hyllystä ja se on aivan mahtavaa kama. Mutta niinku tää on ollut kyllä hakusessa, tää on siis leikattu kans, mutta nää on ilmeisesti nämä kaikki fiksit, mitä tästä on, niin ne on vähän eri lailla leikattu sitten, kuten on se englantilainenkin kasetti.
Mutta tämä, mikä mua kiinnostaa eniten, on tämä slogani tässä. Tuho on palkkio maailman kalliimmasta hinnasta. Mitä se tarkoittaa? Tuho on palkkio maailman kalliimmasta hinnasta. Eikö niinku, jos puhutaan palkkiosta, eikö se on niinku hinta sinänsä jo? Vai niinku sä, jos sä ostat niinku maailman kalliimmalla hinnalla jotain, niin sä saat tuhon sille. En mä tajua, niinku tossa on kyllä niinku kannentekijä ei välttämättä ole ihan loppuun asti miettinyt tätä, ainakaan mun mielestä. Legendaarinen 200 karatin jalokivi valkoinen tuli on niin loistava, että se polttaa kosketuksesta. Nyt se on ilman vartiointia Istanbulissa. Bugh Donnelly ja hänen siskonsa päättävät varastaa sen ja vetäytyä syrjään kukoistavasta kansainvälisestä timanttien salakuljetuksesta. Mutta muutkin ovat valkoisen tulon perässä. Raaka italialainen terroristi Sofia, kaivosten turvallisuuspäkkille Yölimats. 3 pistettä. Toi vähän niin kuin loppuu kesken toi juttu. No en mä tiedä, tilaakin olisi ollut vielä kirjoittaa vähän pidempään, mutta ei ne ole sitten päättänyt sitä tehdä. No joo, Betamax-kasetti ja tota noin, niin onpas tää lyhyen näköinen. Tää on varmaan lopussa tää kasetti. Niin, mutta joo, hei, kiitos oikein paljon. Tää on ollut kyllä niin kuin, tää on minun mieleeni kyllä tämä kasetti. Tää oli varmaan tän jakson supersäkki sitten. Mä en kyllä pistä varmaan sitä logoa tohon, koska niin kuin, tää on vähän tämmöstä yllätys-unboxaamista, niin... Niin, katsotaan sitä sitten, mutta niinku joo. Onhan täällä vielä lisää. Oi! Ei toi ollutkaan vielä supersäkki, vaan tämä oli supersäkki. Tämä oli se supersäkki, oi saatana. Oi, siis niinku nyt ei yhtään harmita, että mä kävin läpi näitä paskahousu Esseltä ja kilokaupalla, vaan nyt malauta Emmanuelle. Oikein aito scan-video Emmanuelle. Kyllä kannatti antaa Mikalle vaihdossa Death Race 2000, koska nyt mä sain tässä yllätysluotassa niin kuin scan-video Emmanuelle. Eli Oi, vielä kerran ui, vuokrakasetti, joo, tää on hankala kasetti löytää ja oon pari kertaa huutanutkin tätä, mutta en oo sitten kauhean pitkälle mennyt, kun ei tää nyt varsinaisesti oo meikäläisen tota noin, niin, sitä pääosaamisaluetta, pitää muuten pitää sormea tässä, että YouTube-alkumetrit ei ala niinku riehumaan mulle, että niinku, mitä sä täällä näyttelet. Paljaita rintoja niin, tässä videossa. Mutta joo, siis niin kuin vaikea kasetti todellakin saada ja tota, on kaikki Emmanuelit ollut vähän hankalia, mutta niin kuin varsinkin tämä ykkönen ja kakkonen on kyllä hankalia. Mutta niin kuin, juu, en ole kyllä muistaakseni ikinä nähnyt tätä filmiä, pitää joskus kyllä katsoa ehdottomasti. Sen yhden Emmanuelin, minkä mä DVD:nä löysin, mä katterin ja no, se oli just sitä, mitä mä ajattelin, että niin kuin, aika tota noin nykymittakaavassa aika kilttiä kamaa. Emmanuelin erottinen herääminen tapahtuu lentomatkalla Bangkokin aviomiehen Jeanin luo. Jean uskoo täysin vapaaseen avioliittoon. Hän haluaa Emmanuelin kehittävän seksuaalisia taitojaan elämällä intohimojensa mukaan. Toinen nainen viehättää Emmanuelin, mutta täydelliseen vapautumiseen hän kokee Marion, itseensä huomattavasti vanhemman miehen avulla. Mario on erittäin kokenut ja hän käyttää ulkopuolisen henkilötä viettelyn ja kiihotuksen välikappaleina. It's a me ja Mario! No niin, Mario hoitaa kyllä niin kuin homman kotiin. Mutta joo, aivan sikahienoa, mahtavaa, kiitos sinne Tervolaan. Tää pelasti mun päivän kyllä. Niin kuin, tää oli kaiken sen arvosta kyllä. Niin kuin, että niin kuin, oi, mitäs tässä nyt enempää sanois kyllä. Niin kuin, huhhuh, menee kunnia paikalle kyllä hyllyyn. Yeah. Täällä on joku tämmönen putkilo. Onks täällä joku juliste vai? On täällä jotain. Vähän jännittää. Mitähän se on? Mitähän täältä löytyy? Oi! Charles Bronson, mitä? Väkivallan vihollinen. Mama. Ai. Ai saamari, otetaan toi tosta. Noniin, tää oli vielä loppuhuipennus, että niinku oikein ihan alkuperäinen suomalainen Death Race juliste kyllä niinku.
Miten tästäkin Raski kyllä niin kuin, tota noin, niin. Miten tästä Mika Raski luopuu? En mä tiedä, mutta niin kuin, hei, hyvä, koska niin kuin, mä oon miettinyt, tota, että mun täytyy saada tonne 17E-kappale. Mä oon maksanut, tässä lukee tällä. Niin, sitä mä, että mun täytyy tänne tota, videosäkki kautta videotalk studioon saada niin kuin, tämmösiä julisteita. Tää ainakin on kiistatta, niin kuin, ainakin osan aikaa, tää on siellä kunnia paikalla takana kyllä. Niin kuin, sitten, niin kuin, koska tää on niin vittuun hyvä. Joo, olihan tässä Mika laittanut pienen saatekirjankin tähän pakettiin. Luotaan se vielä tähän loppuun, että niin kuin, mistä on tässä kyse. Terveiset Suomen Floridasta, sanoo Mika. Tuossa kun kävit vierailulla Suomen Floridassa ja katselin sivusta tänä sinun toimintaa liittyen Videospacein ja kaikkeen siihen liittyvään, niin heräsi ajatus, joisko sitä kuitenkin muistaisi sinua pyyteettömästä työstä, jonka teet harrastuksen eteen. Tässä on jotakin, toivottavasti kelpaa. Kyllä kelpaa, ehdottomasti. Eräs nauha on jopa tuplana, kun kattelin, kuinka kyseistä nauhaa hamusit. Tämä varmaankin viittaa tähän paholaislentäjiin. Iso hatunnosto täältä, no hei, kuin myös täältä. Muutenkin täytyy todeta, että oli hienot 3 päivää, mitä vietit täällä. Oh, no niin, oli kyllä jo. Hyvät ja ansiokkaat keskustelut käytiin muistakin kuin pelkästään leffasta True Dad. Me ei olla välttämättä katsotaan niin kuin ihan välttämättä niin kuin poliittisella kentällä ihan välttämättä silmästä silmään, mutta siitä huolimatta aiheista voi ja pitää voida keskustella, kyllä. Aiheita jäi vielä seuraavaankin tapaamisiin. No, totta viet. Palaamisiin. Terveisin Mika ja Poppo. PS Anni, siis Mikan tytär, yritti tunkea hammasharjaansa avaamatonta mukaan. Annia huolostuttaa sun hampaat, kun jätit hammasharjan tänne. Hammaspeikot valtaa sun. No hei, voi. Ei, oo, toi on tosi liikuttavaa, mutta niin kuin siis täytyy sanoa Annille, että mulla oli kyllä niin kuin täällä kotona on se oikea sähköhammasharja, että ei tarvitse huolehtia kyllä Vilho hammashygienistä. Se on hyvin tota hanskassa. Mä oon nimittäin käynyt pistämään tänä vuonna hampaat muuten ihan uuteen uskoon. On poistettu viisauden hampaat ja hammaskivet ja paikattu 3 reikää. Nyt kelpaa täyttää sitten vuosia, kun on meinaan suu kunnossa. Suosittelen kaikille sinne kotikatsomoon, että käykää tarkastuttamassa hampaan, ennen kuin ne menee oikeasti pahaksi. En mä sitä sano, että mulla olisi mennyt pahaksi, mutta niin kuin, kyllä, kun siinä vuosia menee, niin ne äkkiä saattaa mennä. Okei. Se tota noin jaarittelusta. Hei, katsotaas vähän tota noita katsoja palautteita. No niin, käydään vähän vilkaisemaan, mitä edelliseen videoon on tullut kommentteja. King Diamond sanoo, ei millään pahalla, mutta ei VHS:ia kannata kyllä mihinkään kovalevylle laittaa, ellet sitten DVD:lle on laittamassa. Sit ymmärrän paremmin, kovalevylle on paha virhe laittaa. Ite on laittanut VHS:llä DVD:lle, kun mulla on edelleen tallentava DVD-VHS-kompo. Ite on nähnyt, kun olen nähnyt kaikki Lucio Fulcin filmit. Mitä sä tarkoitat? Mitä tässä on mitään järkeä? Niin kuin, miksei kannattaisi kovalevylle pistää? Niin kuin, hei, come on. Joo, jos sä niin kuin sitä haet, että niin kuin ne voi mennä rikki ne kovalevyt, niin totta kai. Mutta niin kuin sen takia sulla on backupit. Niin kuin mä suunnittelen kaikissa tietokonetekniikissa, mitä käytät, niin sulla on aina backupi. Vähintään yksi backupi siitä. Ja niin kuin siis, mä voin sen sulla kertoa, että niin kuin kovalevylle säilytetty, ulkoiselle kovalevylle säilytetty videotiedosto VHS-kaappauksesta säilyy aivan varmasti paljon kauemmin kuin DVD:lle poltettu, koska ne DVD-poltetuslevyt, ne vasta paskaksi meneekin nopeasti. Mulla oli, mitähän mä niitä polttelin joskus yhteen aikaan, niin mulla oli niin kuin vuoden vanhoja poltettuja DVD:itä, mikä ei enää toiminut niin kuin ollenkaan, joten niin kuin se siitä paskasta. Hieno paita ihan, mun suosikki Elm Street Part oikeastaan, mutta mulla on Elm Streetit Blu-rayina ja DVD-boksina hyllysenä. Hei, hyvä juttu. Sitten täällä on näköjään King Diamondilta aika montakin. Mitäs muuta? Melody Maniac. Täytyy valitettavasti sanoa, ettei se kamppailu erämaassa mikään kovin hyvä ole. Rutgeri suojelee lintua saarellaan ja Bothe tulee niiden munia Pleasansen käskystä metsästelemään. Kannattaa toki katsoa läpi pelkästään kovan kästin takia, ja onhan tuo kansi todella hieno. No okei, kiitos. Kiitos tästä, että niin kuin kerroit, että mistä on kyse. Nyt mä tiedän vähän mitä odottaa. Kyllä mä sen varmasti katon, koska Rutger ja koska Powers. Että täytyy se katsoa, mutta ei parane näköjään odottaa siitä mitään älyttömästi.
Näin Flesh Eatersin joskus vuonna 85 unkuttina. Harvinaista herkkua tuolloin, no se on ihan totta. Jompi Flesh Eaters varmaan oli 80-luvulla aika vaikea Suomessa kyllä saada, että sitä ei virallisesti ikinä ole Suomessa julkaistu, paitsi vasta sitten DVD:nä. DVD:nä sitten niin kuin 2000-luvun puolessa välissä Another Worldilta, mutta sitä ennen se on tarkastettu Suomessa Zombie läskinsyöjät nimellä Future-filmin toimesta tai Fin Innovations Products toimesta, mikä on siis mun mielestä se on joku tytäryhtiö tälle tai joku tämmönen alitoiminimi, aputoiminimi, niin, mutta niin kuin mä veikkaan, että he eivät päätyneet sitten julkaisemaan tätä Zombie Flesh Eaters. Tää on ihan mutua. Mä en tiedä tätä. Mutta se oli leikattu varmaan 11 minuuttia se masteri, mikä ne tarkastutti esille. Saitenkin kyllä K16 ikäraja. Mutta se oli se sama, mikä Ruotsissa julkaistiin. Silloin kun Ruotsissa vapautui tämä videolaki ja he menivät sitten julkaisemaan. Ja se oli ihan leikattu paska se ensimmäinen Zombie Flesh Eaters julkaisu. Että ne ryssi sen kyllä ihan täysin sen julkaisu. Mutta niin kuin, mä veikkaan, että se on se zombin tarina. Joo. King Diamond vielä loppuutetaan. Juu, tiedän Macabren, mutta se on DVD:nä. Tulihan se nähty jo silloin kasarilta jo VHS. Mun yksi suosikeista itse asiassa Lampertto Paman mestariteos, mutta semmoinen pimeä klassikko. Aivan oikein. Jos te ette siellä ole nähneet Lampertto Paman Macabroa, niin katsokaa ihmeessä. Se on vaikuttava elokuva kyllä, se kannattaa katsoa ihmeessä. Semmosta, kiitoksia vielä kerran sinne Tervolaan, tää oli mahtava paketti ja tästä on tullut aika muhkee unboxer-jakso kyllä, että huitelee varmaan tunnin paikalla. Piti olla lyhyt, mutta eihän se taas onnistunut kyllä. Mutta niin kuin joo, kiitoksia sinne myös katsojille ja muistakaa tilata kanava ja muistakaa käydä tosiaan Videospacessa kattelemassa, vähän vilkoilemassa näitä vienoja VHS-kansia. Ja muistakaa tosiaan, että ensi lauantaina taas jotain uutta hienoa videomaailmasta, että tulkaahan silloin paikalle. Varmasti silloin tapahtuu jotain. Ooh yeah! Rewind it.